Leffoja. On tota maailmassa kyllä aika paljon leffoja ja munkin on tullut katsottu taas aika paljon leffoja ja mä ajattelin, että ois aika sanoa kuukauden suosikit. Täytyy kyllä sanoa, että mun, sanotaan ne top, on ollut varmaankin. 90 degrees, people would know. They knew, and they let it happen! We're gonna tell this story, we're gonna tell it right. Spotlight. Spotlighthan kertoo tästä katolisen kirkon pedofiiliskandaalista, jota sitten tämä journalistiryhmä Spotlight lähtee selvittämään. Se oli oikeesti ihan järkin hyvä leffa. Siinä oli tosi hyvä se tarina ja kässäri ja näyttelijät ja kaikki. Siis mä tykkäsin, kun se ei ollut yhtään siirappinen ja se niinku oli tosi semmonen niinku vakava ja realismi huokui siitä elokuvasta. No grief, not even death. Veteen piirretty viiva on semmonen sotaelokuvan klassikko. Sitä ei moni edes niinku tuu ajatelleekskaan, että semmonen on tehty, koska samana vuonna tuli Pelastakaa sotamies Ryan. Ja Pelastakaa sotamies Ryan vei tämän Veteen piirretyn viivan paikan 90-luvun parhaimpana sotaelokuvana. Vaikka minun mielestäni Veteen piirretty viiva on parempi. Siinä ei ole minkäänlaista propagandaa, se on hyvin runollinen ja kaunis kertomus, vaikka se ei missään nimessä ihannoi sotaa, vaan kuvaa sen täytenä helvettinä, jossa niin kuin ei, siis se on hieno leffa, hieno sotaleffa, kaunis, kansi katsoa ja mahtavaa näyttelijää, työtä ja ohjausta, kuvausta. Ja let's go back one more time and show them what we're capable of. Tämä Alejandro González Iñárritun Birdman, joka oli 2014 vuoden leffoista se parhaan elokuvan Oscar-voittaja. Ja tämä oli huippuleffa. Siis mä nauroin tässä ihan älyttömästi, vaikka tämä huumori oli aika mustaa ja tosi semmoista niinku roisia. Ja huippunäyttelijät ja aina mä sanon näin, mutta vaan ihan oikeasti on. Ja siis tämä on semmoinen leffa, jossa kameratyöskentely hakee vertaistaan. Siis tässä on äärimmäisen pitkiä otoksia. Ehkä pisin yksittäinen kameraotos voi kestää jopa tunnin. Aika pitkä aika, täytyy kyllä sanoa. Ja Birdman on siis ihan mieletön leffa. Siis ihan niinku mä kyllä tykkään ja suosittelen tää. Äärimmäisen vaikuttava ja syvällinen leffa ja huippunäyttelijät ja siis tää kässäri, tarina ei oo ihmeellinen, mut kässäri on tosi hyvä ja dialogi ja juonen käänteet ja se yllätyksellisyys, mitä tästä huokuu ja silti se kauneus, mikä tässä on ja niinku tosi rentouttava, rauhallinen, mut silti tosi semmonen synkkä ja raju leffa ja you and you're my best friend, but I need you to understand. Elikkä uusi natsileffa, jonka pääosaa esittää Edward Norton aivan järjettömän riipaisevassa roolissa. Tää niinku esittää uusi natsi ja tää ihanoi Hitleriä ja sen ajatusmaailmaa. Ja sitten kun se joutuu vankilaan murhasta syytettynä, niin siellä se muuttuu paremmaksi ihmiseksi. Ja sit kun se tulee sieltä pois, niin sitten niinku se sen pikkuveli on alkanut ihonoimaan osa omaa isoveljeään ja siitä sitten niin kuin se yrittää sitten saada sitä sen pikkuveliään pois siitä samasta maailmasta, mistä se revittiin aikoinaan pois, kun se joutui sinne vankilaan. Tää on siis semmonen leffa, joka niinku pitää oikein pysähtyä miettimään. Ja American History X on siis ihan mieletön leffa. Ja loistava kuvaus vihan ja rasismin turhuudesta ja semmosesta niinku mihin se voi pahimmillaan johtaa. Netflix-painotteista on ollut mun leffojen kattelu nytten, mutta ei vaan jaksa enää laittaa sitä levyä, kun kaikki on vain muutaman vaivaisen näppäämisen päässä. Katsotaan, mitä tulee nytten toukokuun suosikeiksi, ja se tulee sitten kesäkuun alussa, se video.
mun kesäkuun suosikki elokuvista. Ei mulla nyt muuta, se on moro!